vaille lähetystä, kikkon kuuma. Chat valmis, mut mun sielu jo huutaa. Esser päälle, ne spämmit alkaa. Ja mä tiedän, että soi joku helvetin alpakka laulu. Ekat sekunnit menee ihan jees, kun ne soi biisi. Nyt tanssii smurfit ja Bee Gees. Mun katse tyhjä kuin vanha telkkari. Mietin, et mitä mun elämälle tapahtui, veli. Miksei voi pyytää edes jotain kivaa, mut ei, se on Darude ja joku remix-kitaraa. Tää ei oo enää viihdettä, tää rangaistus. Mulla diagnosoitu just striimaus, stressi ja audioangistus. SRPTSD. Mä herään hikeen kun Gangnam soi. SRPTSD. Taas joku spämmi, mut sielu ei voi. SRPTSD. Mulla flashbackit soi ku basso rumpu. SRPTSD. Tää ei oo striimi, tää on loppu, elämän slumpu. Joku pyytää Seppo Räty freestyle. Se soi niin pahasti, et korvaa jää piina. Mä oon ku vanki oman striimin sisällä. Ja chat vaan nauraa. Soita se uudestaan lisällä. Yks laittaa Rick Roll, toinen Crazy Frog. Ja kolmas se versio missä huutaa. Laita MC-kopteri bro, ja siinä kohtaa mun suusta lentää. Sä et oo mun frendi, sä et oo mun bro. Tässä kohtaa hikoilen ku sauna ilman kiuasta. Ja mietin, pitäiskö mennä vaan metsään ja unohtaa muista, mut en mee. Kamera käy ja ääni virtaa. Hymy pysyy vaikka sisältä sirpaa. SRPTSD. Mä herään hikeen ku Gangnam soi. SRPTSD. Taas joku spämmi, mut sielu ei voi. SRPTSD. Mulla flashbackit soi ku basso rumpu. SRPTSD. Tää ei oo striimi, tää on loppu, elämän slumpu. Ja jos seuraava pyytää smurfiteknoa, mä painan mute ja katson kameraan, niin että sielukin jää jumiin.